Oikein hyvää iltaa ja Jumalan armoa ja rauhaa meille kaikille. Riemullista nähdä, että väki lähtee perjantai-iltanakin liikenteeseen Jumalan sanan äärelle. Mä nimittäin väitän, että tämä paikka tänä iltana Kankaan päässä on ehkä maailman arvokkain paikka. Nimittäin Kristuksen läsnäolo, hänen lapsensa, hänen perillisensä kokoontumassa täällä, antamassa hänelle kiitosta, ylistystä ja kunniaa. Kaikesta siitä, mitä hän on tehnyt. Ja kuitenkin hän on myös kaikella tavalla mukana tässä, että pelastuksen vankkurit myös rientävät täällä meitä jokaista kohti. Ja muistuttaa meitä, että pelastuksen vankkurit haluaa ottaa jokaisen kyyttiin, ei vain seuraavalle etapille, vaan aivan perille saakka. Aivan taivaaseen, iankaikkisuuteen saakka Jumalan armo haluaa kantaa ja kannattaa meitä. Minä olen Viljo R. Koivisto ja tällä kertaa tulen Kauhajoelta. Mä olen maata kierrellyt omaksi iloksi, mutta saatanan harmiksi. Julistaen evankeliumia kaikkialla sillä, missä olen kulkenut. Ja viimeiset 15 vuotta olen tehnyt seurakuntatyötä. Ähtärissä meni 11 vuotta ja sitten Kurikassa pari vuotta ennen sitä. Ja muut vajaa pari vuotta sitten Teuvan vapaakirkossa. Mutta nyt sitten tämä poikkeuksellinen aika, joka on ollut, niin on ollut sitä, että olen muuttanut Ähtäristä Kauhajoelle ja sitten siirtynyt vähän niin kuin tämmöisille kiertäville vankkureille uudelleen, että niin kuin paimenuudessa on oma haasteensa, mutta kyllä evankeliumin julistamisessa on oma riemunsa ja oma ilonsa ja Jumalan sanan voimaa näkee kaikkialla. Ja me tiedämme sen todellisuuden, että hyvä Jumala haluaa, että hänen sanansa kiirii kaikkialle ja kaikkien koteihin, myös meidän ympäristöömme ja siellä, missä me elämme ja olemme. Tämä Satakunta ja Kankaanpää on siitä merkillistä aluetta. Mä joskus aikoinani olen kiertänyt tätä aluetta sillä tavalla, että mä lähdin Turusta ja ihan tuonne Ouluun asti menin tätä rannikkoa myöden. Ja sitten sieltä noustiin sitten tuonne Rovaniemelle ja ihan tuonne pohjoiseen Lappiin ja Keski-Suomia pitkin takaisin. Ja kyllä 30 vuodessa kerkii aika moneen paikkaan niin ulkomaille kuin sitä tähän kotimaahankin. Ja täytyy sanoa, että ystävät, uskokaa tai älkää. Evankeliumissa on Jumalan voima. Edelleen evankeliumissa on Jumalan voima, kun se vain saa koskettaa ihmisen sydäntä, joka kuuntelee sillä sydämellä, joka kuulee Jumalan kutsun ja äänen ja avaa sydämensä. Saa kokea, mikä rauha ja mikä ilo laskeutuu sisimpään, kun saa kokea, että minun syntini anteeksi annetaan. Mä riemuitsen siitä, että voin olla Jumalan palvelijana, voin olla sanan julistajana ja voin olla näkemässä myös niitä Jumalan ihmeitä ja Jumalan ihmetekoja. Tämä ehkä tässä puheessani paljastan teille muutamia totuuksia, mutta älkää säikähtäkö näille samat totuudet, nimittäin löytyy myös Jumalan sanasta. Veljemme täällä äsken mainitsi jotakin tästä ajasta, tästä aika ei lupaa mitään hyvempää, niin ihan Raamattu todistaa meille sen todellisuuden. Tämän maailman ajan lamppu sammuu. Ja tulevaisuuden ja toivon lapset, joita me olemme, meidän tiemme vain kirkastuu kirkastumista ja meidän polkumme avartuu kohti kirkkautta, kohti Jumalan valtakuntaa. Mutta sitä huolimatta, vaikka tämä maailman aika pimenee kuinka, niin meidän on tehtävä työtä, julistettava evankeliumia, vietävä valoa sinne, missä valkeutta ei vielä ole. Ja evankeliumin toivo antaa tämän riemun ja tulevaisuuden ja toivon ja luottamuksen siihen kuitenkin, että edessäpäin on parempaa. Emme me katso tähän maailmaan, mitä maailmassa tapahtuu. Ehkä liikaakin kiinnitämme huomiota siihen, kun meidän pitäisi kiinnittää huomiota siihen, mitä tapahtuu Jumalan seurakunnissa ja Jumalan omien keskellä, koska sieltä niitä ajanmerkkiä luetaan, eikä välttämättä niinkään maailman ympäriltä. Seurakunnallehan Jumala antoi ohjeita, neuvot ja ne merkit, että mitä meidän tulee seurata. Maailma ei voi mistään luopua, koska he eivät ole mihinkään koskaan tullutkaan, mutta seurakunnat voivat luopua Jumalan sanan totuuksista, Jumalan sanan ohjeista. Me voimme luopua ja luovuttaa monesta asiasta. Ei maailma voi mistään luopua. Maailma ei voi myöskään mistään herätä, koska heitä ei ole koskaan herätetty, mutta seurakunta voi herätä uudelleen, innostua evankeliumista ja Jumalan armosta ja rakkaudesta ja ottaa jälleen ikään kuin sen ensirakkauden volyymin ja voiman sydämensä niin, että tekee itsensä tai saa sydämensä niin Jumalan sanan mukaan hehkumaan, että siitä vaan ei voi olla hiljaa. Ja ikävä kyllä minä huomaan, että seurakunnat on aika hiljaa. Minäkin olen aika hiljaa.
ehkä tämä maailman aika niin kuin ahdistaa meitä, mutta toisaalta olen viimeiset ajat viettänyt Raamatun äärellä, mulla on tulos pitkiä kokoussarjoja, niin olen hiljentynyt Jumalan sanan äärelle ja nyt olen huomannut, kuinka Jumala vahvistaa, miten Jumala uudelleen ikään kuin rakentaa, arvatkaa mitä, ei mitään valtavaa uutta, mutta vahvistaa ne perustotuudet. Eikä Jumala ole luvannutkaan meille mitään uutta ihmeellistä, vaan sen, minkä hän on jo ilmoittanut meille sanassansa. Ja siksi se oli turvallista, kun kokee, että nyt jälleen minun sydämeni vahvistuu niistä asioista, joita mä olen kokenut elämässäni, ja ne uudelleen ikään kuin alkava palaa minun sydämessäni, ja saa uudelleen sen innon ja hehkun, että Jumala rakas, evankeliumissa on sama voima, aivan sama voima, kun mä siinä hetkessä, kun mä tulin uskoon, niin tuo voima ei ole yhtään lakannut eikä laantunut, päinvastoin tuo voima on kasvanut. Nimittäin usko on kasvavaa laatua. Usko kasvaa ja Jumalan henki kasvattaa meitä mihinkä? Kristukseen ja hänen armonsa tuntemiseen. Ja sitä kautta myös siihen, että Jumalan valtakunta on riemukkaasti ja sisäisesti meissä ja elää meidän kauttamme kaikkeen maailmaan. Mutta me unohdamme kulkiessamme pitemmän matkaa, että evankeliumissa on se voima. Tulee taantumus, eikä se niin kuin... Ei se ole välttämättä paha asia, eikä olekaan niin kuin semmoinen, että mistä voi ketään syyttää, vaan ihmisellä vain tulee aikoja, jolloin me olemme valvojempia, sanan äärellä rukoilevempia, seurakuntayhteydessä eläviä. Sitten tulee aikoja, jolloin ikään kuin meitä hiljennetään. Mutta mä olen huomannut, että kun Jumala haluaa hiljentää meitä, niin hän haluaa hiljentää meitä sanansa äärelle. Ei tekemään niitä asioita, jotka ei meitä rakenna, vaan nimenomaan niitä asioita, jotka meitä rakentavat. Meidän sisäistä maailmaamme ja antaa meille uskoa ja luottamusta siihen tulevaisuuteen ja toivoon. Mun edes lempilauseeni Raamatusta on ollut kantavana voimana minun uskoelämässäni nämä vuosikymmenet, joita olen saanut palvella. Ensimmäisen korintolaiskirjeen ensimmäisen luvun jae 18, kaikki sen osaa miltei ulkua. Sanoma rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat. Mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Ja mä olen huomannut tämän todellisuuden tänä aikakautena, kun aikaa ollaan eletty, että monet tiedostavat ja ymmärtävät sanoman rististä. Tietävät sen ymmärryksellä, tietävät sen järjellä, mutta se ei vielä riitä. Minäkin luulin olevani niin viisas silloin aikoina, niin kun uskoon tulin. Minä jopa luin Raamatun pari kertaa lävitse ihan sitä varten, että mä sain sanoa uskoville, kuinka kureita ihmisiä ne on, kuinka kelvottomia ne on. Mä löysin nimittäin vikoja valtavan paljon ihmisistä ja ihmisten vaelluksesta. Mutta sitten kun minä näin tämän, kun mä tulin sisäpuolelle ristin, opin tuntemaan Kristuksen, niin mä tunsin myös sen voiman, joka on hänessä, joka pelasti minut, joka antoi minun syntini anteeksi, joka poisti kuoleman ja pimeyden vallan minun elämästäni, niin minä huomasin, kun Pyhä Henki tulee ihmiseen, miten toisella tavalla Jumalan sanan kirjoitukset aukenevat ja millä tavalla se antaa voiman elää Jumalan lapsena ja tuo sen ilon ja riemun ja vapauden ihmisen elämään. Sanoma rististä on hullutus niin kauan, kun sitä katsellaan inhimillisin silmin, mutta kun sydän saa kokea ja sydän saa ikään kuin Jumalan sanasta sen kimmokkeen, joka herättää meidän mielemme ja ajatuksemme siihen, että Jumalan valtakunta on todellinen, niin silloin meidän pitäisi vastata tähän kutsuun, kun Jumala meitä puhuttelee ja kutsuu. Ja koskaan se ei ole huomenna, vaan se on aina tässä ja nyt, kun Jumala puhuu meille. Jumala nimittäin haluaa pelastaa aina ihmisen silloin, kun ihminen kuulee evankeliumia. Ei huomenna, eikä ylihuomenna, vaan tässä ja tänään. Tämä sanoma pitäisi muuttua meidän elämämme voimaksi, niin että mä en enää vain tiedä, että on ollut joskus Golgata, on tapahtunut ristiin naulitseminen ja Jumalalle kiitos on tapahtunut myös ylösnouseminen, jonka perustuksella koko meidän hengellinen elämämme elää. Me tiedämme, että kun Jeesus nousi ylös, myös me saamme eräänä päivänä kirkastetun ruumiin ja me nousemme Kristusta vastaan yläilmoihin. Tämä on totta ja todellista. Toinen ajatus, joka mun mielessäni on teille jakaa tänä iltana, on tämä roomalaiskirjeen 8 ja onko se ensimmäinen ja toinen jae? Hetkinen, onko sulla, Oskari, auki se? Miten sä alat? Nyt ei ole siis mitään kadotustuomita niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat, sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on siirtänyt sinut pois synnin ja kuoleman lain alta. Ystävät,
on olemassa nämä kaksi lainalaisuutta. Elämän hengenlaki ja synnin ja kuoleman lainalaisuus. Ja nämä lainalaisuudet vaikuttaa siitä huolimatta, miten me suhtaudumme näihin. Jumalan valtakunta on olemassa ja myös pimeyden valtakunta on olemassa. Uskoimme me näihin asioihin, taikka emme. Se ei, niin kuin, Jumala ei siitä muutu miksikään, olemme meillä epäuskoisia tai uskovia. Hän on iankaikkinen rakastava Jumala tässä ajassa. Mutta myös me tiedämme, että synnin ja kuoleman laki on tässä ajassa vaikuttamassa. Eikä meidän tarvitse katsoa kuin ympärillemme. Ei meidän tarvitse puhua siitä. Me näemme, että edelleen niin kuin roomalaiskirjan 6. lukuun on kirjoitettu, että synnin palkka on kuolema. Mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa. Ja kun Raamattu sanoi, että synnin palkka on kuolema, niin se ei ystäväni tarkoitakaan vain tämän fyysisen olemassaolon lakkaamista, vaan se tarkoittaa nimenomaan eroa iankaikkisesta Jumalasta. Siksi on äärettömän vakavaa ja tulee suhtautua aina Jumalan sanaa vakavasti, kun sitä meille julistetaan ja kun meille kerrotaan Jumalan sanan totuuksia, niin niihin tulee suhtautua vakavasti. Minäkin monta kertaa kuulin julistettavan Jumalan sanaa ennen kuin sain parannusta tehdä ja kuuntelin monta kertaa saarnoja ja jouduin monta kertaa semmoisiin tilanteisiin ihan sen tähden, koska vaimon oli uskossa ennen minua monta vuotta ja sitten kuitenkin jouduin aina, taikka no tänä päivänä voi sanoa, että sain kuljettaa häntä kokouksia. Tällä tavalla jouduin myös ikään kuin kuulemaan Jumalan sanaa. Nimittäin voi käydä myöskin näin, että kun monta kertaa kuuntelee Jumalan sanaa, eikä anna sen vaikuttaa sisimpäänsä, niin ihmisen sydän paatuu. Siis Jumala ei paadu, Jumalan rakkaus ei muutu, mutta sisimpämme koventuu. Minä olin nimittäin itse siinä tilassa, kun minä olin kuunnellut niin paljon Jumalan sanaa ja jopa lukenut tuota Raamattua, että mun sydämeni oli miltei ateistisessa tilassa, että minä kiellän koko jumaluuden. Minä kiellän koko Jumalan läsnäolon, oli vaimo uskossa, oli suku uskossa, olkoon kuka vain uskossa, mutta mulle Jumala oli yksi haile, sanotaan tällä tavalla. Ja se johtui ihan siitä, että mä olin kuunnellut niin paljon, mutta olin aina kieltänyt Pyhän Hengen läsnäolon ja ikinä ollut päästänyt tuota sanaa sisimpääni. Mä olin paatuneessa tilassa ja sitten tapahtuu niin, että tuli kotikokous meille ja siinä meidän omassa kodissani sain ymmärtää, että Jumalalla on mun elämä tarkoitus. Ja tuossa tilanteessa myös ymmärsin saman tien, vaikken oikeastaan ollut paljon ajatellutkaan, niin ymmärsin tämän synnin ja kuoleman lainalaisuuden. Ja sitten ymmärsin, mitä elämän henki tuo tullessansa, kun Jumalan henki astuu sisimpään. Mä koin siinä hetkessä, kun mä oon saanut uskoon tulla, ei siinä mitään suuria atmosfäärejä tapahtunut, mutta mä näin sellaisen tilanteen ja tilaisuuden siinä, että minun sisimpääni laskettiin valtava rauha. Rauha, joka ei ole koskaan järkkynyt mun elämässä. Mä en sitä niin kuin käsittänyt silloin, että mistä tämä rauha loppuu, niin kuin johtuu. Ja rauhallisuus ja semmoinen, ikään kuin semmoinen syvä lepo kaikessa siitä, mitä ympärilläkin tapahtui. Ja semmoinen hyvä olo. Ja samalla mä koin, miten semmoinen epävarmuus, pimeys ja semmoiset naamanit riisuttiin mun elämästä pois. Ja mä sain olla omana itsenäni Jumalan kasvojen edessä. Mun ei tarvinnut peilata kellekään yhtään mitään, vaan mä tunsin ja koin, miten Jumalan armo kohtaa minua sellaisenaan kuin mä olin. Jopa miltei Jumalan kielteenä, mutta siinä hetkessä koin myös tuon Jumalan rakkauden ja tuon rauhan, joka laskeutui sisimpääni. Niin mä olen kokenut tämän elämäni aikana myöhemmin ja uudelleen, että tuo rauha, jonka hän laski sisimpääni, on järkkymätön ja muuttumaton. Ja elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa alkoi kasvattamaan ja viemään minua eteenpäin. Niin, että mä oikein ihmettelin, mitä tässä tapahtuu, kun Jumalan valtakunta liikkuu niin voimallisesti. Tunsin, miten se liikkui elämässäni ja ympäristössäni sillä tavalla, että mä ajattelin, että mitähän tästä vielä tulee. Ja kuulkaa ystävät, kyllä hyvää on tullut, kun Jumalan kädessä saanut olla. On ollut armoa, että on saanut kulkea teillä ja aitovierillä ja nähdä Jumalan tekoja ja tuntea, että Jumalalla on edelleen voima ja valta tässä pimeässä maailmankaikkeudessa tuoda kunniansa ja kirkkautensa ilmi. Mutta se ajatus, mikä mulla niin kuin ihan perimmäisenä teillä oli tänne jakaa, ja mietin sitä pitkän aikaa, että miten se nyt voi olla tämmöiseen evankeliumin iltaan, mutta onhan se. Kaikki Jumalan sanan paikat puhuu meille Jumalan armosta ja todellisuudesta. Jeremian kirja, se luku 29 ja 11.
Kaikille tosi tuttu Raamatun paikka. Sitähän me luetaan monta kertaa. Sillä minä tunnen ajatukseni, jotka minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra, rauhan eikä turmion ajatukset, minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Kun Jeremia puhuu näitä asioita Israelin kansalle, Israelin kansa oli ollut jo pakkosiirtolaisuudessa hyvän ajan. Ja tuo pakkosiirtolaisuuden aika ei välttämättä ollut kaikista herkullisempaa aikaa kaikille. Vaan sitten siinä myös Jumala ilmoittaa, että se 70 vuotta, jonka hän määräsi ajaksi, tämä kansa joutuu olemaan pakkosiirtolaisuudessa. Ja tuohon aikaan sisältyy taas tietynlaiset Jumalan lainalaisuudet ihan sen tähden, koska Israelin kansa oli elänyt jumalattomasti palvoen epäjumalia. He eivät ole noudattaneet niitä Jumalan antamia säädöksiä, jotka Jumala antoi, kun he pääsivät Jumalan antamaan luvattuun maahan. He eivät noudattaneet enää niitä rajoituksia, näitä säädöksiä, että maan esimerkiksi piti antaa levätä joka 7. vuosi. Maata oltiin riistetty, niin siksi Jumala määräsi tuon pakkosiirtolaisuuden ajan sen 70 vuotta. Ja me tiedämme Danielin kirjasta, kun me luemme, että Danieli ymmärsi, että nyt kohta alkaa olemaan se aika, että palataan takaisin. Mutta me ymmärrämme, että kun me luemme Raamatustakin, niin me näemme, että eivät kaikki palanneet takaisin. Mutta noihin hetkiin Jumala antaa heille tiedon. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Ja nyt kolme asiaa, jotka mä voin ihan varmasti luvata meille kaikille, jotka me tänä iltana olemme tässä Jumalan kasvojen edessä. Niin mä voin luvata teille kolme asiaa. Minä olen niiden lupaaja, mutta Jumala on niiden lupausten takuumies. Jumala on Kristuksessa luvannut meille toteuttaa ja täyttää. Tämä, kun Israelin kansa luvattiin palauttaa tuonne alueelle takaisin, jos he olivat pakkosiirtolaisuuteen, niin se oli heille myös eräänlainen kotiin paluu. Mutta me emme mene siihen nyt, mutta kolme asiaa mä voin luvata teille tämän tekstin perusteella, kun Jumala lupaa antaa meille jokaiselle, joka pääsee uudesti syntymään ylhäältä, niin hän jokaiselle omalle lapselleen, tässä puhuttiin Israelin kansalle, niin nyt puhutaan Jumalan lapsille ja niille, jotka tulevat perilliseksi. Ensinnäkin hän lupaa antaa meidän syntimme anteeksi. Meidän syntien anteeksi saaminen on Jeesuksen Kristuksen ristin kuoleman takeena. Hän kuoli ristillä aivan sen tähden, että koko maailman syntivelka maksettiin isän edessä. Oletko koskaan ajatellut? Ihan isän tähden Jeesus maksoi syntivelan. Hän rakasti luotujansa niin, kun synti erotti ihmiset Jumalasta, niin hän antoi poikansa tulla maailmaan ja ristin kuolemaan. Ja minulle tämä kuolema ei sinänsä vielä puhu niin paljon. Minua puhuttelee paljon enemmän ylösnousemus. Koska se ylösnousemus takaa myös sen iankaikkisen elämän meille, koska Kristus on sinne edeltä mennyt. Mutta että meidän syntimme voidaan julistaa anteeksi, niin ne täytyy julistaa meille anteeksi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahan vuotaneessa vedessä. Ei ole muuta tietä taivaaseen. Ei ole avattu muuta tietä tulevaisuuteen ja toivoon muuta kuin Jeesuksen Kristuksen nimen kautta. Ja se on ehdoton asia tässä aikakaudessa, kun meille neuvotaan montaa muuta eri tietä. Meille avataan monia muita lähteitä, jopa kasteen lähteitä avataan meille niin, että sitä kautta meillä aukenee tie taivaallisiin. Ei. Jumalan sana lupaa meille, että ne, jotka uskossa ottavat vastaan, mitä Jeesus teki ristillä, heille he uudesti syntyvät, he saavat armon tulla Jumalan lapsiksi ja he ovat Jumalan perillisiä. He saavat kokea sen, että elämän hengen laki ei ole vain joku henki, joka liikkuu tässä, vaan se tulee meidän sisimpäämme, kruunaa meidän elämämme, antaa meille uskalluksen, tuo meille elämän voiman. Ja sitten meillä on myös tärkeä asia siinä hetkessä. Meihin painetaan sinetti pelastuksen päivää varten. Efesolaiskirjeen mukaan sinetti täytyy olla. Nimittäin vaikka Jeesuksesta sanotaan, että hän tulee kuin varas yöllä, ei hän varasta täältä yhtään mitään. Hän vie vain ne omansa, joilla sinetti on. Siksi uskonnollisuus ei pelasta. Jonkin seurakuntaan kuuluminen ei pelasta. Uudesti syntyminen Kristuksen Jeesuksen nimeen antaa takeen, että me pelastumme iankaikkisuuteen. Toinen asia, jonka mä voin varmasti sulle luvata,
Ja me olemme monet sen kokeneet ja edelleen monet sen kokevat. Se liittyy nyt siihen lupaukseen, mitä veljemme alussa luki apostolien töissä. Me saamme pyhän hengen. Me saamme voiman. Ja tämä minua riemastuttaa. Nimittäin mä aina niin kuin ajattelin siinä, kun mä ennen kuin mä olin uskoon tullut, että mä aina ajattelin, kun uskovat puhui pyhästä hengestä ja sitä voimasta, miten he saavat niin kuin rohkeuden ja uskolluksen valtaa, niin mä ajattelin, että kyllä on höperöjä ihmisiä, että kun kuvittelevat, että joku henki nuantaa voimaa, mutta ihminen on tyhmä, kun se on uudesti syntymätön. Ihminen ei voi tutkiskella näitä asioita muuta kuin sisäpuolelta käsin Jumalan hengen synnyttämänä. Saada voima. Ja tässä aikakaudessa, ystävät, on tärkeää ymmärtää, mitä varten ja miksi ensisijaisesti Jumala ja Jeesus, ylösnousemuksen, kun hän nousi ylös, lähetti meille luvatun pyhän hengen. Siinä on montakin asiaa, ensinnäkin se, että hän on luvannut tulla meidän kanssamme meidän jokaisena päivänä. Mutta mehän pullistelemme tämän ainaisen voimakysymyksen kanssa. Mutta mihinkä me tarvitsemme voimaa? Sitäkö, että me voimme parantaa sairaita? Sitäkin. Mutta ensisijaisesti tämä pyhän hengen voima, se lupaus kuuluu kaikille, ketkä ikinä meidän Herramme kutsuu ja pelastaa. Niin tämä pyhän hengen täytyy, se lupaus kuuluu kaikille. Mutta sitten tämä, että miksi se meille annetaan, niin se on ollut minulle sellainen riemastuttava ja semmoinen iloinen helmen löyty Raamatusta. Nimittäin kun tullaan apostolien tekoihin sen ensimmäiseen lukuun ja muistaakseni jakeeseen 8. Siellä sanotaan, ja te saatte voiman, ja te tulette olemaan minun todistajiani. Hallelujaa! Hallelujaa, jokainen on kutsuttu todistamaan Jumalan armosta ja rakkaudesta. Ja tiedättekö, mikä siinä on niin ihanaa, että voi olla todistamassa, mitä Jumala on tehnyt. Sitä ei voi nimittäin kukaan tehdä tyhjäksi, mitä veljeni koki Kristuksen armon kohdatessaan. Kukaan ei voi väittää tyhjäksi minun kokemustani. Kukaan ei voi tehdä tyhjäksi sinun kokemustasi, koska Jumalan henki on sen sinut aikaan saanut. Ja sinä kykenet todistamaan, että Jumala muutti minun elämäni, kun minä sain uudesti syntyä ylhäältä. Ja samalla se merkitsee, ystäväni, sitä, sinulla on kyky tehdä Kristus tunnetuksi siellä, missä sinä elät ja vaellat ja olet. Nimittäin tämä on se voima. Voimaa ei tarvita keinotuolissa olemiseen, mutta voima on todistaja. Uskaltaa olla Jumalan lähettiläs, uskaltaa elää todeksi, että minne me menemme, niin Jumala on Kristuksessa henkensä kautta meidän mukanamme ja uskallamme toimia Jumalan sanan mukaan niin kuin koemme. Emme sillä tavalla, että me ikään kuin yltiöpäätteemme kaikkia, mutta mä olen itse kokenut monta kertaa arkielämän keskellä nimenomaan tämän, että kun mä olen uskaltanut rukoilla Jumala, mä kaipaan nähdä sun tekoja. Mä en nimittäin jaksa uskossa, ellei mä näe Jumalan tekoja. Niin mä olen rukoillut monta kertaa, kun mä aamulla lähden liikenteestä, Herra, anna mun kohdata joku. Anna mulle joku tilaisuus jälleen, että mä näen, että sun voima elää ja vaikuttaa. Ja ne ystävät tulee semmoisessa tilanteessa, että mitä me Suomessa häpeämme. Onko teistä kukaan koskaan uskaltanut rukoilla kenenkään puolesta kaupassa? Onko kukaan uskalta? On joitakin. Mä oon joutunut monta kertaa tällaiseen tilanteeseen, ikään kuin että mä joudun kuolemaan sille omalle ylpeydelle, että mähän nyt oon viksu ja filmaattinen, eihän mä nyt tässä rupee mitään jeesustelemaan ja rukoilemaan. Ja erään kerran sain opetuksen siitä, kun olin eräässä marketissa, ja mä näin, niin heti kun mä menin tuohon markettiin, niin mä näin siellä kaukaa kulkevan erään rouvan, nuorehkon, ei nyt mikään iällinen, mutta nuorehko rouva siellä käveleskeli. Ja mä alkaisin karttamaan ihan vaistomaisesti, vaikka olin pyytänyt, että taas tarvittaas. Mä karttelin hyllyjen välissä, että kuitenkin tulee se tilanne, että me kohtaamme, niin mä vain kuulen sanovani 2-3 sanaa tuolle rouvalle. Siinä kun me kohtaamme, niin tuo rouva pysähtyy ja kääntyy minun puoleeni ja sanoo, että sinä olet Jumalan lähettämä. Ja siinä kun me rukoilimme, ja kun mä näin, että ihmisiä on siinä myös meidän ympärillä kuuntelee, mitä tapahtuu, niin ensin minut täytti häpeä, että voi että. Mutta sitten tuli se elämän riemu, olla Kristuksen todistaja ja lähettilä siellä, missä voi olla. Siksi ystävät, ihmispelko panee Paulan,
mutta Jumala on luottavainen, turvaa häneen joka hetki. Ja silloin, kun tämän ymmärsi ja tämän näin, niin en ole koskaan pidättäytynyt siitä, jos koen jotakin, että Jumala kehoittaa minua tekemään. Ystäväni, evankeliumissa on Jumalan voima. Ja Pyhä Henki annetaan meille nimenomaan siksi voimaksi, että me saamme kokea Jumalan armoa ja rauhaa elämässämme. Ja Pyhä Henki avaa meille kirjoituksia. Me opimme tuntemaan Kristuksen armon todellisuutta. Näemme, miten Jumala haluaa toimia ihmisten keskuudessa. Ja sitä kautta saamme sen rohkeuden ja rohkaistuksen, että me myös uskallamme toimia samalla tavalla. Nimittäin mun mielestä, jos oikein muistan, niin hebrealaiskirjeen 13. lukuun on kirjoitettu sen loppupuolelle, että Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Siksi nämä oikeastaan, tämä ei muutu millään tavalla, vaan pelastussanoma kiirii eteenpäin juuri nimenomaan sitä kautta, että me uskaltaudumme mennä ihmisten keskuuteen. Ja nyt kun me ymmärrämme, että mihinkä aikaa me olemme tulleet ja tulemme edelleen, niin koskaan eikä milloinkaan ole tarvittu, taikka aina sitä on tarvittu, mutta nyt jos koskaan tarvitaan ihmisiä, jotka uudistuvat hengeltänsä, että me enää mukautuisi tämän maailman ajan menon mukaan. Me väitämme, että emme me mukaudu. Mutta kyllä kuulkaa, ihan vain semmoinen yksinkertainen asia, että demokratia vaikuttaa seurakunnissakin aika voimakkaasti. Ei niinkään teokratia, alamaisuusperiaate Jumalan sanasta, mutta teokratia. Se on tasa-arvoisuutta maailmassa. Ja me olemme tuoneet sen mukanamme myös seurakuntaelämään. Eikö tämäkin ole totta? Me mukaudumme. Tämän maailman henki painaa niin voimakkaasti Jumalan sanan totuuksia vastaan, että olen huomannut, että tämmöistä pientä luopumista tapahtuu pikkuhiljaa murenemista niistä periaatteista, joista me olemme pitäneet kiinni, että nämä on henkeen ja vereen totta. Mutta olen ymmärtänyt yhden todellisuuden, vaikka eduskunta ja hallitus hyväksyy. Ja ennemmin hyväksyy, sitten hyväksyy myös kirkot ja kirkkokunnat. Sitten hyväksyy myös seurakunnat. Mutta tiedätkö mitä? Jumala ei koskaan tule muuttamaan sanaansa. Ei ikinä. Ei ikinä ihmisen mieluiseksi. Vaan kun Jumala pelastussuunnitelman suunnitteli ihmisen elämää, niin hän samalla piirsi Raamatun lehdille meille ikään kuin turva-aidat, väylän, mitä kautta me pelastumme iankaikkisuuteen niin, että me emme lankea, me emme kaadu, emmekä jää ensinkään makaamaan, jos me lankeamme, vaan me nousemme ylös. Niin siksi Raamatun todellisuus täytyy tulla enemmän ja enemmän myös meidän elämämme todellisuuksille, että me mukaudu tämän maailman ja mennä mukaan. Nimittäin mukautumisessa on se vaara, että kohta emme muistakaan, minkä takia me olemme erilaisia. Täytyy pitää kiinni niistä opeista, jotka on Jumala Kristuksessa meille antanut. Te varmaan seuraatte maailman menoa yhtä hyvin kuin minäkin, mutta mä seuraan hengellistä liikehdintää Euroopassa ja Suomessa ja Pohjoismaissa. Ja ystävät, minä huomaan, että toisaalta mä riemuitsen siitä. Tiedättekö miksi? Näin täytyy tapahtua, että kirjoitukset käy töteen. Mutta toisaalta sitten niin kuin Raamatussa on voihuuto ja voikenen kautta. Ei kukaan tahdo, että meistä kukaan eksyisi. Ei kukaan tahdo, että minun kauttani joku harhautuisi. Ei kukaan tahdo, että me olisimme jollakin tavalla eksyttäjiä. Mutta jos mukautuminen tapahtuu seurakunnankin keskellä, niin että me alamme ikään kuin hengittämään samaa atmosfääriä kuin maailma hengittää, niin silloin me eksymme. Ja siksi se on äärimmäisen tärkeää edelleen pitää se todellisuus totena, että me olemme ulkopuolella leirin kutsuttuja. Emme häpeää, vaan voimaan. Kristuksen armon ja todellisuuteen, koska kuitenkin sana sanoo sen todellisuuden meille. Hän on viimeisenä seisova multien päällä. Hän valvoo siitä huolimatta kaikkia maailmankaikkeutta. Hän tuntee ajatuksensa, jotka hänellä on meitä kohtaan. Hän antaa meille tulevaisuuden ja toivon. Ne ei ole tuhon eikä turmion ajatuksia, mitä Jumala ajattelee uudesti syntyneistä lapsistansa, vaan hän haluaa antaa heille sen tulevaisuuden ja toivon. Hän haluaa, että me kaikki voisimme kokea todeksi sen, että kun tapahtuu tämä pasunan kajahdus taivaallisesti, että pasuna kajahtaa ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin, niin tahdomme hän olla mukana siinä, kokea tämä valtava muutos, se kilvoituksen päivä.
päätös ja kaikki se, että kun me saamme kohdata sen todellisuutta, tämän takia me kilvoittelimme, että me näemme vapahtajamme ja lunastajamme Jeesuksen Kristuksen. Ja aivan tähän liittyen myös tämä voima meille annettiin, että me uskallamme olla hänen todistajiansa ja sen voiman ja rohkeuden ja Jumalan henkilönot antaa meille viisauden eläksemme tämän pimeän maailman ajan keskellä. Ja se jos mikä on armoa kokea sitä, että vaikka me sitä kukaan riemastu, enkä mä sano, että se täytyy tapahtua ja olla, mutta että tulee aika, ja vaikka meillä on Pyhän Hengen voima sisimmässämme, tulee aika, ystäväni, että jokainen, joka tahtoo elää jumalisesti, joutuu ehkä vainotuksi. Voi olla, että tulee aika, että me joudumme sanomaan joillekin ihmisille, että tervetuloa seurakuntaan mukaan istumaan ja kuulemaan Jumalan sanaa, mutta ei yhtään sen pitemmän. Jumalan seurakuntaanhan on kaikki tervetulleita ja täytyy olla tervetulleita, että heille voidaan julistaa Jumalan sanaa ja kertoa Jumalan armosta ja rakkaudesta ja sitä totuudesta, millä tavalla hän meitä muuttaa ja muokkaa. Mutta siinä sitten taas, että millä tavalla me päästämme kaikki ihmiset mukaan ohjaamaan ja opettamaan meitä. Nythän meitä ohjaa ja opettaa ihan yhteiskunnassa, mutta kohta myös seurakunnissa ihan sillä tavalla, niin kuin, onko se nyt Jeremian kirjassa vai Jesajan kirjassa, tätä naiset ja lapset ovat teidän käskijöitänne. Maailma mullistuu. Ja ikävä kyllä, kun aika menee, niin se vain on tällaista, mutta että uskaltaa pitää kiinni Jumalan sanan todellisuudesta ja totuudesta, niin se evankeliumin uudesti synnyttävä voima pysyy sinussa siihen hetkeen saakka, kun pelastaa, kun pasuna kajahtaa. Nimittäin jotkut väittävät, että kun on kerran pelastettu, niin on aina pelastettu. Mutta mä en löydä Raamatusta sellaista totuutta, ettekö mä voisin langeta, ettekö mä voisin joutua pois tästä armosta. En mä löydä sieltä sellaista totuutta, koska mä tiedän, että siellä on miehiä, jotka kaatuivat Jumalan edessä. Ihan sanotaan niinkin julmasti, että Jumalan henki poistui heistä. No eihän semmoinen ihminen, ihan suomen kielellä puhuttuna, kun Jumalan henki poistui, eihän semmoinen ihminen enää taivaaseen ole matkalla. Siksi meidän täytyy pitää huoli siitä, että tämä evankeliumin voima sellaisenaan, kun me olemme sen kuulleet, pidämme kiinni siitä sellaisenaan ja elämme sen voimasta sellaisenaan, kun Pyhä Henki avaa meille kirjoituksia, niin silloin toteutuu nämä kolme asiaa meidän elämässämme. Me saamme aivan varmasti syntimme anteeksi. Ja niin voimallisesti ja väkevästi meidän syntimme annetaan anteeksi, että Jumalan edessä niitä ei ole. Mä olen monta kertaa elämässäni joutunut kokemaan se, että mä kaadun. Mutta mä oon saanut armon nousta. Ja kun mä oon saanut armon nousta, niin mä koen, että Jumala ei yhtään paina minua siihen elämään, joka minuutti takaperin minun elämässäni oli. Vaan se on unohdettu Jumalan kasvojen edessä, minun syntini on pois pyyhitty. Ja Raamattu sanoo, älä muistele, koska hänkään ei muistele. Uskalla elää todeksi uudesti syntymisen ja uuden luomuksen elämä. Uskalla todeta sen. Me saamme tämän syntimme anteeksi aivan varmasti. Ja yhtä varmasti, kun meidän syntimme anteeksi annetaan siinä hetkessä, kun ne meille anteeksi julistetaan, niin samalla hetkellä myös Pyhä Henki sinetöi meidän sydämemme pelastuksen päivää varten. Ja tämä lupaus Pyhästä Hengestä on annettu kaikille Jumalan lapsille. Me saamme voiman ja me saamme olla hänen todistajiaan. Ja sitten, kun me ymmärrämme, että me saamme kaiken hänen armostaan ja rakkaudestaan, niin myös se viimeinen todellisuus sitten, kun hän lupaa meille tulevaisuuden ja toivon. Ja Jumala ei ole tätä toivoa eikä tätä tulevaisuutta tarkoittanut tähän aikaan, vaan sinne iankaikkisuuteen. Ennen kaikkea Jumala tarkoitti tämän. Mutta me olemme niin tässä ajassa kiinni, että me ymmärrä katsella taivaallisia. Me olemme kiinnittäneet sydämemme, mielemme ja ajatuksemme totta kai. Minullakin on lapsia ja lapsen lapsia, kyllä minä murehdin tulevaisuutta ja toisaalta mä kauhistun, minkälaisessa maailman ajassa minun lasten lapseni pitää kasvaa. Mä todella murehdin sitä, ellei Jumalan armo tule todelliseksi ja voimalliseksi tähän maailman keskelle, meidän Suomenkin kansan keskelle, niin hukka meidän periystävät. Tuho tulee aivan varmasti ja siksi mä murehdin ja itken, että Jumala, vaikka minä sille asialle voi mitään tehdä, mutta huoli vanhemman sydämessä on kova, että mitä tapahtuu. Ja sitä huolimatta kuitenkin, kukaan meistä ei voi maksaa toinen toisestamme pelastuksen hintaa, vaan pelastus on henkilökohtainen, niin minulla kuin minun lapsillani ja lasten lapsilla. Siksi täytyy kuitenkin valvoa sitä omaa tilannettansa ja omaa tilansa. Ja kun me ymmärrämme, että se on siitä kiinni, että jos me haluamme pysyä Kristuksessa, niin meidän ei tarvitse pysyä kiinni kuin rungossa.
Meidät on istutettu janoon viinipuuhun. Meidät on oksastettu siihen. Mutta juuri on vahva ja juuri pysyy. Ja juuren kautta runko imee ravinnon. Ja sitä kautta myös oksa saa ravinnon. Ja kun oksa aika on rungossa kiinni, ystäväni, se alkaa tuottamaan hedelmää. Se alkaa tuomaan esiin evankeliumin kirkkautta, evankeliumin rauhaa ja iloa, sitä voimaa, joka hänessä on. Ja tuo voima ei ole voimaa, että me voisimme pullistella jollakin tapaa, vaan se on voima tehdä Kristus tunnetuksi siellä, jossa me elämme ja vaellamme. Mä olen nähnyt monenmoista elämäni aikana. Mä olen nähnyt, kun sairas paranee. Mä olen nähnyt, kun ihminen täyttyy pyhällä hengellä. Mutta mistään en ole koskaan riemunut niin syvästi kuin siitä, kun mä näen, että ihminen uudesti syntyy ylhäältä. Ja mistä se monta kertaa näkee? Mä olen kulkenut maita ja mantuja ja käynyt vankiloissa julistamassa evankeliumia. Ja yksi elämänjakso olikin semmoinen, että tein aika paljon töitä vankiloissa ja kulin Suomen vankiloissa julistamassa. Mutta koskaan minusta ei vankila lähettiä tullut, koska mä en kokenut sitä omaksi työkseni. Mutta evankeliumia julistan aina siellä, missä pyydetään. Mä olin eräässä vankilassa ja ei ne nyt kaikki niin karskia ja kovia miehiä, on semmoisia. No monenmoisia ihmisiä, kaikkihan meistä jotakin virheitä tekee. Niin siellä oli eräs mies, tuli, kun kokous oli jo alkanut, niin tulee vartijan saattelemana, istuu sinne takapenkkiin ja katselee sieltä sitten. Ja vangithan tulee sitä varten sinne kirkkoon, tai siihen aikaan vangit tuli sitä varten kirkkoon, koska me veimme mukanamme aina hyvät pullakahvit ja leivokset ja voileivät. Niin vangithan tuli periaatteessa enemmän sitä varten kuin sitä Jumalan sanaa varten. Mutta että kun he tulivat, niin he joutuivat myös kuuntelemaan. Täkyjä pitää olla monenlaisia. No niin, tämä mies tulee sinne kuitenkin sitten vähän jälkeenpäin ja istuutuu sinne perälle. Ja julistan siinä evankeliumia ja lauluryhmä on laulanut. Ja annan alttarikutsun sitten siellä, että jos täällä on joku, joka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, niin tule ja kävele tänne alttarille. Menee pieni tovi ja lauluryhmä alkaa laulamahan ja tuo mies lähtee kävelemään siitä alttarille. Ja kun mä näin tuon miehen olemuksen, niin mä ajattelin, että Jumala rakas, auta mua. Armahda mua. Mä nimittäin säikäsin hänen olemustansa. Synty ei maksanut palkkaa aika rajusti kaverille. Ja ne jäljet näkyvät tavalla ja toisella. Ne heijastui jopa hänen katseestansa. Ja hän tulee tuohon alttarille ja mä laskeudun hänen vierelleensä. Ja te tiedätte, että vankilassa joku miehen treenaa kovasti ja tämäkin mies on treenannut kovasti. Kun mä laskin käteni hänen hartialle, niin mä laskin sen niin kuin kiven päälle. Se ei yhtään joustanut, vaan se oli kivi kova hänen hartiansa. Ja mä kysyn sitten häneltä, että mitä sä tahat? Sanoit, että jos tuo on totta, että Jumalan rakkaus on tuota, mitä sä puhuit, niin mä haluan tutustua tuohon Jeesukseen. Mulle taas meni luu kurkkuun, että tapahtuuko tässä yhtään mitään. Epäusko valtasi oman sydämen. Mutta kuitenkin vedin henkiä ja muutaman raamatun totuuden. Luin hänen ulkomuistin ja sanoin, että kaikki, jotka hänen luokseen tulee, hän antaa voiman ja oikeuden tulla Jumalan lapseksi. Ja sitten rukoilen muutamalla sanan hänen puolestaan ja julistan synnit anteeksi. Enkä mä koe, että siinä tapahtuu mitään. Mutta kun tuo mies nousee tuosta alttarilta, kääntyy minua kohti ja antaa kätensä. Minä näin elämän tuon miehen katseessa. Minä näin, kun uudesti syntyminen oli tapahtunut. Minä näin, kun herraus oli vaihtunut tuossa miehessä. Hänen koko olemuksensa ikään kuin suli. Ja saimme sitten hyvän tovin sitten vielä keskustella hänen kanssaan tuolla ennen kuin lähdimme pois. Ja myöhemmin tapasin hänet pari kertaa. Sitten avovankilassakin ja tänä päivänä en tiedä, mitä hänelle kuuluu, mutta tuossakin hetkessä näin, mitä on Jumalan voima. Mikä voima on evankeliumissa. Ja kun nämä evankeliumin lupaukset, kun me niitetään ne yhteen elämäämme, niin antaahan ne meille sellaisen päämäärän tavoittelun, että emme enää tavoittelekaan niin sitä, mikä tässä alhaalla maan päällä on näkyvissämme, vaan me alamme tavoittelemaan sitä, mikä on taivaassa ja näkymättömissä. Eräs Jumalan mies sanoi kerran minulle tällä tavalla, että kuule Viljo, uskovan ihmisen katse pitäisi olla suunnattuna sillä tavalla, että se tähyilee aina vähän horisontin yläpuolelle, koska hän sanoi tällä tavalla, näkymättömät kuitenkin ovat paljon todellisempia kuin ne, mitkä eivät näy. Nimittäin iankaikkisuus kuitenkin välkehtii siellä kaiken takana.
Kaiken elämän takana tälkehtii kuitenkin iankaikkisuus. Ja siksi meidän täytyy valmistautua kohtaamaan Jumalamme. Meidän täytyy valmistautua kohtaamaan iankaikkisuutemme. Mutta mieluummin näiden lupausten kautta, jotka hän on meille antanut. Hän on luvannut meille tulevaisuuden ja toivon. Kuka meistä haluaa eroa Jumalasta? Kuka meistä haluaa nukkua iankaikkiseen eroon Jumalasta? Eikä sekään ole nukkumista, vaan aivan Raamatun lehtien mukaan siellä koetaan ja tunnetaan samalla tavalla. Meillä voi olla iankaikkisuudesta erilaisia käsityksiä. Meillä on kultakatuja ja kultakaupunkia ja lasimeriä. Totta kai nämä on todellisia, mutta yhtä todellisia on ne kuvat, mitä puhutaan pimeyden puolelta. Itku ja hammasten kiristys, ainainen tuli, ainainen tuska. Ja suurin polte, mä uskon, että se on siellä, mikä oli tällä rikkaalla miehelläkin, kun hän tuonelossa heräsi. Hän oli kuullut evankeliumin, eikä ollut vastannut siihen. Mutta se kuoleminen merkitsee nimenomaan iankaikista eroa Jumalasta. Ja Jumala tämän lyhyen ajan antoi meille, että me löytäisimme tulevaisuuden ja toivon Jeesuksen Kristuksen verihaavoista. Muistaisimme Golgatan työn, kun me lähestymme pääsiäistä. Emme vain muistele mennyttä tapahtumaa, vaan me katselemme ylösnoussutta Kristusta, Jeesusta. Katselemme hänen voittoaan ja sitä, mitä tuohon voittoon sisältyy ja niihin lupauksiin, joita hän antaa meille tuon voiton kautta. Aivan samalla tavalla, kun hän tuolla lupaa Israelin kansalle jo tulevaisuuden ja toivon, niin aivan samalla tavalla hän lupaa tuon asian meille, eikä hän jätä meitä yksin, vaan hän kulkee meidän kanssamme. Siksi meidän täytyy valmistautua matkaan kulkemaan hänen mukanaan, hänen antamilla ohjeilla, hänen antamilla neuvoilla, niin varmaa on, ystäväni, että jos me katsomme, niin kuin hebrealaiskirja muistuttaa, että katsokaa johtajianne, kuinka heidän vaelluksensa on päättynyt, ja seuratkaa heitä, niin me voimme laittaa uskomme ja toivomme kaikkeen siihen, mitä meillä on Raamatusta opetettu tähän päivään saakka ja seurakuntien keskellä julistettu, niin ystäväni, ihan varmaa on tämä, että eräänä päivänä vaivan valjaat riisutaan. Usko muuttuu näkemiseksi. Ja koetaan, että silloin vasta aukenee tämä iankaikkisen elämän salaisuus. Tämä elämä, jota me niin voimakkaasti pidämme yllä ja kuuluukin pitää yllä, koska se on myös yksi Jumalan todellisuus, että elämä on lahja Jumalalta, jota pitää valvoa ja vaalia. Ja aivan viimeiseen asti yrittää pitää niin kuin elossa sitä tietyllä tapaa, mutta olen huomannut monta kertaa, että tämän todellisuuden, että kun olen saanut olla tilanteessa, jossa usko on muuttumassa näkemiseksi, niin siinä on kaksi todellisuutta, jotka muuttuu niin konkreettiseksi siinä hetkessä uskovan ihmisen kohdalla. Enkä nyt tiedä, miksi teille tällaisia puhun, iankaikkisuus on iankaikkisuutta ja usko Jeesukseen on nimenomaan iankaikkisuutta varten. Nimittäin mä oon monta kertaa ollut tilanteessa, jossa ihminen muuttaa ajasta iankaikkisuuteen. Mä oon todennut siinä kaksi asiaa, kaksi todellista asiaa. Ensinnäkin se, että siinä on monta kertaa syvä rauha ja lepo ja ilo läsnä. Toinen todellisuus on se, että vaikka minä pidän kädestä kiinni, niin minä en voi saattaa tuon pitemmälle. Vaan tuossa hetkessä täytyy olla saattajana eteenpäin Jeesus Kristus. Hänen kätensä täytyy kantaa minut kuollon virran tuolle puolen. Hänen täytyy viedä minut iankaikkisen elämän majoihin. Sinne, jonne hän on mennyt valmistamaan tilaa. Ja minulla on monta kertaa, kun minulla on joutunut laskemaan sitä kädestä irti, niin minulla on todennut, että tähän asti minä kykenin. Mutta ihminen ei ylety yhtään tuo pitemmälle. Siksi jokaisen meidän tulee varmistaa elämässämme ja ikään kuin tehdä se tietäväksi myös ympärillemme, että meillä on ystävät jälleen näkemisen riemu eräänä päivänä taivaassa. Kuolema palvelee elämää uudesti syntyneelle Jumalan lapselle, mutta myös sitä iloa ja riemua, että voi olla Jumalan palvelija tässä ajassa ja tehdä Kristuksen tunnetuksi kaikkialla, missä elät, kuljet ja olet. Siksi mä haluan ystäväni vakuuttaa sinulle. Myös sinulle Jumala on luvannut Kristuksessa tulevaisuuden ja toivon. Sinä itse valitset, miten sinä elät sen. Miten sinä sen käytät hyväksesi? Miten sinä askaroit niillä lahjoilla, joita Jumala on sinulle armossaan antanut? Ohitin tuossa yhden kohdan tuosta tulevaisuudesta toivosta, nimittäin sen, kun hän antaa meille tämän voiman olla hänen todistajansa, niin hän tuo voimaan antaa myös ainakin Raamatun kirjoituksen mukaan 9 yliluonnollista armolahjaa olla hänen palvelijansa. Ja hän ei kiellä keltään mitään, mutta Pyhä Henki jakaa itse kullekin niin kuin hän tahtoo. Mutta mä annan yhden neuvon. Kun rukoilet, niin rukoile ystäväni Korinttolaiskirjeen 13. lukua. Anna minun rakastua. Anna minun rakastaa. Niin sitä kautta toimii myös kaikki nuo armolahjat,
seurakunnan keskellä. Aamen. Näin olen puhunut ja näin olen sydäntäni teille vuodattanut ja saako Jumalan henki painaa sormensa siihen, missä Jumalan henki haluaa meitä muistuttaa. Herra, kiitämme tästä illasta. Kiitämme, että olemme saaneet olla, Herra, tässä seurakunnassa koolla tämän väänteen keskellä, Herra. Jumala, olet puhuttanut jälleen asioita, jotka eivät ole sydämessäni liikkunut, vaan ne tässä ovat nousseet mieleeni. Niin Herra, tiedämme, että sinun henkesi puhuu vain sille kuulijakunnalle, joka on läsnä. Herra, siunaa, Herra, jokaista ystävän, joka tänään on tässä läsnä. Anna heidän kokea ja tuntia, että heitä ympäröi Jumalan rauha. Pyhässä hengessä rauha ja ilo Kristuksessa Jeesuksessa. Mutta noissa läikehtii se luottamus, usko ja siihen tulevaisuuteen ja toivoon, joka meille välähtelee tuon tuosta iankaikkisuudesta. Anna meidän katseemme kiintyä taivaallisiin. Älä anna meidän sydämemme, Isä, kiintyä tähän maailmaan ja tähän maailman aikaan, vaan Herra, saamme oikein repiä ja riisuutua kaikesta siitä, mikä meitä sitoo, ja luoda ikään kuin katseemme sinne iankaikkisuuteen. Sitä me tavoittelemme, Herra. Jumala, anna voimaa meidän voimattomuuteemme. Täytä sydämemme uudelleen ja uudelleen, Herra, Pyhän Hengen ilolla ja riemulla, mutta myös se rakkaus, joka on vuodatettu hengessä sydämiimme, Herra, voisi näkyä. Se voisi, Herra, tuntua ja sitä voitaisiin kokea ympäristössä, jossa elämme ja olemme, Herra. Siunaa jokainen janoava, Herra. Siunaa jokainen, joka, Herra, tänä iltana on kasvoisi edessä, joka kokee elämän tuomaa vaivaa tai raihnausta. Niin, Herra, sanasi mukaan, että ole Herra vain meidän pelastajamme, vaan olet myös Herra meidän parantajamme. Ja kiitämme siitä, että parantaja itse kulkee keskellämme. Hän tekee kaikkia sitä meille oman tahtonsa mukaan. Herra, me haluaisimme julistaa kaikki terveeksi, mutta Herra, se ei ole meille mahdollista. Herra, sinun tahtosi on paras kuitenkin meidän elämämme, olisi elämämme sitten minkälaista tahansa, Herra. Anna, Herra, myös tulevaisuuteen ja toivoa meille uskoa ja luottamusta, Herra, että, Herra, teemme evankeliumin työtä, Herra, kaikilla tapaa, mihin seurakunta on kutsuttu lampun jalaksi palamaan tällä paikkakunnalla. Herra, näet tämän seurakunnan toiminnan, Herra. Näet tämän seurakunnan tarpeet, Herra. Kiitos, että olet kuitenkin seurakunnan Herrana ja päänä, Herra. Ohjaat, Herra, neuvot ja täytät, Herra, ja annat kaikki ne tarvittavat työkalut, Herra, niin että evankeliumin sanoma leviää myös, Herra, tämän seurakunnan kautta, Herra, kankaan päähän ja vähän edemmäksikin Jeesuksen nimessä, Herra. Me rukoilemme, että seurakunta vahvistuu Pyhän Hengen virvoittavasta vaikutuksesta, uudistuu, Herra, ei mihinkään uuteen, vaan siihen samaan vanhaan, joka on olemassa sanassa ja sanan kautta elämässämme. Anna meidän, Herra, ravistella, Herra, tomu pois yltämme ja olla sinun todistajiasi, niin kuin voima on annettu. Ja Herra, älä anna meidän unohtaa sitä todellisuutta kaiken tämän maailmanajan keskellä. Kun me näemme, että tämä maailmanajan lamppu sammuu, Herra, sinä lupasit meille sanassasi tulevaisuuden ja toivon. Ja me muistutamme sitä, anna meidän sydämemme palaa, Herra, niin että me näekään tämän maailman pimeyttä, vaan me näemme kaiken aikaa Jumalan kirkkauden kasvoimme edessä. Siunaa, Herra, seurakuntasi ja edelläkävijät Jeesuksen nimessä. Amen.